Mennäänkö Meri uimaan? Hei, tää näyttää makeelle. Tää voi ottaa tää esteettinen puoli aina tästä. Uimaan. Täällä on kylmää. Vesi on lämmintä. Täällä ei ole lämmintä. No vesi on. Pikkasen makeen näköistä. Onneksi otettiin edes tämän verran lämpöisiä vaatteita mukaan. Kyllä. Joo, mä luulen kanssa. Mulla jäi se sukki sinne. Mä toinne mökille, mä vein eilen mukana niin yhden mökin. Ei kestä niin kauan. Onneksi me ei olla oikeesti tuolla keskellä. Mä menen saunaan. Mä tykkään olla täällä sisällä. Mä menen saunaan siellä.